Ari-Pekka Nikkolaa ja Kimmo Savolaista. Mäki avattiin SM-kisalla. Suomen mäkihuiput suuntaavat ensi tiistaina tutustumaan Naganon olympiamäkiin Japaniin. Olympiamenestystä haetaan nyt entistä kovemmalla harjoittelulla. Kyllä me ollaan niin kuin koko kesä harjoiteltu kuivaharjoituksia kovempaa kuin edellisenä kesänä, että minkäänlaista tuommoista niin sanottua herkistelykilpailua varten niin ei AMA-joukkueella ole ollut. Niinpä tämän päivän kisan taso ei noussut kovin korkeaksi. Toni Nieminen väläytteli hyppytaitojaan ollen tänään viides. Neljänneksi hyppäsi Pasi Ytösaho. Ja sitten mitalikolmikko. Kolmas tänään Puijon Kimmo Savolainen, joka hyppää toisellaan 90,5 metriä. Puoli pistettä parempi oli Puijon Ari-Pekka Nikkola. Hän venyttää tässä päivän pisimmän hypyn 92 metriä. Toinen hyppy jää 6 metriä lyhyemmäksi. SM-kulta ottaa tänään Jyväskylän hiihtoseuran Jani Soininen. Hypyt 90,5 ja 91,5 metriä. Eroa Nikkolaan 10 pistettä. Mitä mieltä itse olet näistä tämän päivän hypystäsi? No, semmosia kohtalaisia, suhka rentoja, ettei ollut väkisin puristamista. Siinä mielessä ihan hyvä. Miten sinulla tämä kesävalmentoutuminen tällä kertaa on sujunut? Ihan hyvin, että on saanut olla suht terveenä ja reenattu kovaa silleen, että pelkästään talveen silmällä pitää. Ja hypyt tuntuvat olevan kohdalla? No ei nyt vielä ole kohdallaan, mutta ehkä tuosta nyt vähän kehitellään vielä parempaan suuntaan, niin sitten.